Joulukalenteri silloin avataan, kun on jo joulukuu, kun on jo joulukuu. Kalenterissa on monta ikkunaa, 24 päivää saa soivassa makko odottaa. Heipä hei vaan kaikille ja tervetuloa tänne Soivan Sammakon joulukalenteriin. Tänään on 9. päivä joulukuuta. Niin, 9. päivä! Juu, ja tänään minulla on täällä mukana niin tuo Keijokettu. Niin, se olen minä, Keijokettu. Niin, sen takia varmasti kuulee, että minä tykkään niin paljon joulusta, koska jouluna saa syödä niin paljon kuin haluaa. Ja sitten saa myöskin leikkiä kaikkia leikkejä ja laulaa lauluja. Tiesittekö te muuten, että on olemassa sellainen joululaulu, mikä kertoo oikeastaan ainoastaan ja vain ketuista? No en minä ainakaan tiennyt. Se on se kuule se kettu juoksi yli järven. Lauletaan se yhdessä. No lauletaan. Lauletaan mekin vaan. Tehdään sillä tavalla, että nostetaan kädet tänne pään päälle niiksi ketun korviksi ja sitten mennään näin. Kettu juoksi yli järven. Kettu juoksi yli järven. Saammehan laulaa kettujen laulun. Näin loikkii kettunen lammella, vain häntä heiluu hangella. Ja saammehan laulaa kettujen laulun. Hyvä, kiitos. Joo! Nyt meni kyllä sen verran putkeen niinku tätti osi, että mun mielestä pitää ehdottomasti laulaa kerran vielä. Sammakko, tuu tänne! Juu, onko valmista? Juu, YKK nyt! Kettu juoksi yli järven, kettu juoksi yli järven. Saammehan laula kettujen laulun. No niin, hyvin meni, kiitos. Kiitos, joo. Ja huomenna sitten nähdään. Juu, nähdään huomenna. Heippa!